Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tapahtumat taloudessa ja markkinoilla saaneet sijoittajien odotukset tulevaisuudesta heittämään kuperkeikkaa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime kerralla kun tehtiin jaksoa, niin Jenkeissä alkoi pankit posahtelemaan tämän vallitsevan markkinatilanteen vuoksi, mutta nyt sitten niin se on vähän niin kuin levinnyt tänne Eurooppaan. Eli täälläkin Credit Suisse niin saatiin sen osalta tämmöinen hallittu kaatuminen, kun UBS osti sen pois. Joo, tosiaankin niin kuin viime viikolla puhuttiin, niin luultavasti se, mikä alkoi Jenkeistä, niin tulee johtamaan siihen, että ne hyökyaallot lyö vähän joka suuntaan siitä, koska markkinatoimijat lähtee miettimään sitä, että mikä on se seuraava pankki, mikä on heikossa kunnossa, mikä saattaa kaatua. Ja just näin kävikin, eli se seuraava heikko löytyisi täältä Euroopan puolelta, ja se on käytännössä ollut tosi niin kuin tarkkaan tiedossakin jo, että Credit Suisse on ollut huonossa hapessa. Jos katsoo yhtiön osakekurssia, niin se on käytännössä koko ajan lasketellut alaspäin ja niin kuin näyttää semmoisen kuolleen yhtiön osakekurssilta, joka on menossa ennemmin tai myöhemmin konkurssiin tai kaatuu. Eli käytännössä se Credit Suissein kaatuminen oli tulossa, mutta se ehkä se aikajana ei vaan ollut tiedossa, ja nyt tämän kriisin seurauksena se nopeutui, kun lähdettiin niin kuin etsimään niitä seuraavaksi heikoimpia pankkeja. Kuten ollaan nähty myös Jenkkien puolen, sielläkin on tämä etsintä käynnissä. Siellä on toi First Republic, joka osakekurssin perusteella on sitten se seuraavaksi heikoin ja todennäköisin kaatuja siellä. Mutta Credit Suissein tapauksessa ehkä niin kuin mielenkiintoista on se, että se on kuitenkin tämmöinen niin kuin globaalisti niin kuin top 30 tämmöistä niin kuin järjestelmällisesti tärkeitä pankkijärjestelmän kannalta tämmöinen niin kuin oleellinen tekijä. Eli se on kanssa niin kuin huomattavasti isompi pankki kuin nämä Jenkeissä kaatuneet, ja sitten sen niin kuin tämmöinen hallittu kaatuminen oli tärkeää hoitaa järkevästi, kuten se hoidettiinkin. Eli nyt on nähty niin kuin 2 viikonlopun aikana niin Atlantin toisella puolella kuin Euroopassakin, että miten viranomaiset, silloin heillä on selkeä pelikirja, ollaan opittu siitä finanssikriisistä ja tehdään ennemminkin tälleen niin kuin hyvin nopeassa aikataulussa proaktiivisesti kuin vasta siinä vaiheessa, kun se piip on siellä tuulettimessa, vaan tehdään niin kuin järkevästi ja nopeasti ja koko niin kuin pankkijärjestelmän toimivuutta ajatellen niin kuin järkeviä niin kuin steppejä ja vaikuttaa siltä, että ne aika hyvin on niin kuin tähän mennessä onnistunut siinä, ja jos katsoo vaikka niin kuin markkinan reaktiota, vaikka toi aiheuttaa tämmöistä niin kuin kuohuntaa siellä, niin kuitenkin niin kuin esimerkiksi osakekurssit on tosi hyvin selvinnyt tässä niin kuin viimeisen parin viikon aikana tapahtuneesta turbulenssista, mikä varmasti niin kuin huonommin hoidettuna olisi voinut aiheuttaa ihan erilaisia reaktioita tuolla osakemarkkinoidenkin puolella. Et jos hypätään tässä intron puolella vielä siihen graafiin, mitä me katsottiin viime viikolla, tämä on se täysin sama graafi, eli tässä näkyy vastoi viime maanantain käytännössä tehty pohja, ja meillä oli piirrettynä tänne näitä tasoja, että missä kohtaa niin kun kannattaa huolestua ja missä kohtaa kannattaa kääntää sen shortin puolelle. Niin toi viime maanantain pohjahan meillä nyt tiedetään, että jäi ainakin toistaiseksi pohjaksi, ja koskaan ei niin kuin kunnolla suljettu edes tuonne niin kuin tuon vaara-alueen alapuolelle. Se, että me käytiin tuolla vähän niin kuin tuolla No Man's Landin puolella, niin kertoo sitten taas siitä, että kummat on vahvempia, härät vai karhut, että kumpaan suuntaan sieltä lähdetään, ja tässä vaiheessa ainakin näyttäisi siltä, että selkeästi härät on edelleenkin vahvempia, koska ollaan lähdetty ylöspäin, ja nyt ollaan itse palauduttu takaisin tuonne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, mikä on niin kuin tosi tärkeää, mistä puhuttiin kanssa viime jaksossa, että hätä ei ole tämän näköinen, jos nopeasti niin kuin palataan sinne sen yläpuolelle, ja ainakin toistaiseksi näyttäisi myös siltä, että no niin kuin teknisesti tarkastellen kurssikäyrät näyttää siltä, että tämä lyhytaikainen stressi ja paniikki, ehkä mikä tuonne markkinalle syntyi, niin sitä ei tarvitse ainakaan toistaiseksi enempää huolehtia. Ja tämä on tosi mielenkiintoista, mitä tässä on viimeisen parin viikon aikana tapahtunut. Eli tässä on mennyt pikkasen niin kuin se koko semmoinen makro- ja talousnäkemys rahapolitiikasta uusiksi. Ja mun mielestä tämä Twitter-ketju sen aika hyvin tässä niin kuin listaa, että mitä tässä niin kuin vähän yli viikon aikana on tapahtunut. Eli tosiaankin ollaan nähty äärettömän iso
muutos tuolla noissa koroissa ja korko-odotuksissa, ja ne on kääntynyt täysin päälaelleen. Samaan aikaan viime viikolla me saatiin inflaatiodataa. Se tiistain inflaatiodata oli semmoinen aika kädenlämpöinen, täysin odotuksiin mennyt se Jenkkien CPI-luku, mutta sitten me saatiin toi PPI, eli tuottajahintaindeksi seuraavana päivänä keskiviikkona, ja se tuottajahintaindeksi ainakin mielletään, että se niin kuin liidaa inflaatiolukua, koska se tulee eka se inflaatio läpi sillä tuottajapuolella ja sen jälkeen se näkyy siellä pidemmällä tuotantoketjussa. Ja sen takia se PPI-luvusta saatu hyvät inflaatioluvut taas niin kuin tukee markkinaa. Se ei näkynyt silloin osakekursseissa keskiviikkona, koska silloin oli justiinsa nämä Credit Suisse uutiset tuutissa ja markkinat laski kovaa silloin, eli periaatteessa jäi vähän niin kuin sen uutisvirran peittämäksi se hyvä inflaatiodata sieltä, mutta se on periaatteessa näin niin kuin pidemmässä juoksussa tosi hyvää dataa, mitä ollaan saatu tuosta inflaatiosta nyt, ja palataan siihen inflaatioon tässä myöhemmin, koska mulla on aika mielenkiintoisia niin kuin löytöjä sieltä viime viikon tiistainkin inflaatiodatasta. Ja samaan aikaan, mitä tapahtui tässä keskuspankkien ja muiden viranomaisten responssina tähän pankkikriisiin, on se, että sitä likviditeettiä alettiin taas työntämään sinne pankkijärjestelmään. Eli kun me ollaan eletty periaatteessa viimeiset 9 kuukautta semmoista aikaa, että likviditeetti on vedetty pois tuolta järjestelmästä, ja me tiedetään, miten se likviditeetti on historiallisesti korreloinut tuon osakemarkkinan kanssa. Ja se, että nyt näin nopeasti tehtiin takinkäännös siitä, että meillä on tämmöinen QT tai likviditeetin poisto käynnissä systeemistä, niin ollaan käännyt takaisin siihen, että sitä aika rajustikin työnnettiin takaisin taas viimeisten viikkojen aikana. Eli käytännössä on osakkeille luultavasti hyvinkin positiivinen uutinen. Eli se keskuspankin QT kääntyy aika nopeasti. En tiedä, voiko sanoa QEksi, koska se ohjelman mekanismit on erilaisia tällä kertaa, mutta ainakin voidaan todeta se, että se keskuspankin tase kääntyy aika nopeeseen, suoraan sanoen räjähdysmäiseen kasvuun. Ja sitten vielä se viimeinen iso muutos on ehkä se, että mitä tapahtui sijoittajasentimentissä. Eli nyt kun kaikki muistaa niin hyvin ton finanssikriisin, mitä pankeille kävi silloin, kun saadaan huonoja uutisia näistä pankeista, niin kaikki on heti sillä, että finanssikriisi 2.0, kohta niin kuin tapahtuu pahoja asioita. No, sen näkee hyvin tuosta niin kuin sijoittajasentimentistä, miten se pomppasi negatiivisempaa suuntaan tuossa viimeisen viikon aikana, eli sijoittajasentimentti valuu 6 kuukauden pohjiin, kun katsotaan tuon AIIin kyselyn mukaisesti sitä sentimenttiä. Tämä on periaatteessa yleensä silloin, kun saavutetaan tämmöisiä ääriarvoja, niin on ollut aika hyvä kontraindikaattori taas siitä, että silloin kun kukaan ei oikein jaksa uskoa siihen, että osakemarkkinat nousis, niin silloin niillä on yleensä tapana nousta. Eli vielä oikeastaan toistan sitä samaa, mitä sanoin jo viime viikolla, että pankit on nyt huomattavasti paremmassa kunnossa kuin mitä ne oli silloin viime kerralla finanssikriisissä. Ja se, mitä nyt ollaan nähty, on enemmänkin tämmöisiin niin kuin mätiin omeniin sillä sektorilla keskittynyttä riskien purkautumista. Eli jokaiselle sektorille mahtuu aina niitä yrityksiä, jotka on huonosti hoitanut omaa liiketoimintaansa. Siellä on riskienhallintaa laiminlyöty. Ja nämä yhtiöt on yleensä semmoisia, jotka enemmänkin niin kuin kokonaisuuden kannalta negatiivisia faktoreita siellä. Et jos vaikka miettii Credit Suissea, niin se on niin kuin tappiota tekevä yhtiö, joka ei tuota oikein niin kuin mitään lisäarvoa kokonaisuutena talouden kannalta. Nytten kun päästään siitä märästä omenasta eroon, UBS, eli voittoa tekevä yhtiö, ottaa kaikki ne assetit haltuun sieltä, käytännössä uudelleen strukturoi sitä liiketoimintaa niin, että heittää niin kuin turhia osia sieltä pois ja säilyttää ne niin kuin elinkelpoiset osat siellä. Eli käytännössä tappio tekevästä yhtiöstä lähtökohtaisesti tulee voittoa tekevä yhtiö sinne UBS:n sisälle, joten periaatteessa sen jälkeen koko pankkijärjestelmä on paremmassa kunnossa ja tämä yhtiö tai ne tuotannontekijät siellä yhtiössä niin jälleen tuottaa lisäarvoa sinne talouteen. Eli käytännössä tämä tervehdyttää koko järjestelmää, kun näitä mätiä omenia tippuu sieltä pois niin kauan, kunnes tämä ei lähde eskaloitumaan isommaksi kriisiksi ja niin kuin laajemmaksi talletuspaoksi
useista sadoista pankeista, jolloin se kääntyy sitten sen niin kuin systemaattisen kriisin puolelle, mutta ainakin tähän mennessä noi regulaattorit ja kaikki muut toimijat tässä on toiminut niin hyvin ja järkevästi ja nopeasti, että niin kuin akuutisti ainakaan vaikuta siltä, että se riski semmoiseen olisi kovinkaan suuri, mikä tarkoittaa sitä, että kun nämä niin kuin heikoimmat toimijat on tippunut pois sieltä ja tämä kriisi alkaa rauhoittumaan, niin ennemminkin noustaan vahvempana takaisin uuteen nousuun. No niin, ja sitten semmoisen pienen alustavan monologin jälkeen niin mennään graafeille katsoa, että mitä siellä pörssissä tällä hetkellä tapahtuu. Ja tuossa äskeisessä kuvassa, minkä näytit, niin sehän oli viikon takana ja oltiin suurin piirtein näillä tasoin. Mutta nyt sitten niin sieltä ollaan pompattu aika näppärästi takaisin tuonne 200 liukuvan päälle, niin kuin mainitsitkin jo. Tuossa on enää tuo 50 liukuva, joka on tuossa yläpuolella, joka toimisi periaatteessa teknisen analyysin mukaan vastuuksena vielä, kun sitä tullaan ekaa kertaa kokeilemaan. Mutta loppujen lopuksi niin tämä ei ole niin pahan näköinen, kuin miltä sen pitäisi ehkä periaatteessa näyttää kaiken tämän perusteella, mitä ympärillä tapahtuu. Joo, ja toi on hyvä pointti mun mielestä, minkä nostit esiin. Ja yksi semmoinen treidaaja, jota on pitkään seurannut, sillä on mun mielestä yksi hyvä sanonta, joka kuvaa tätä aika hyvin. Eli when the sells don't sell, it's time to buy. Eli käytännössä, jos näinkään heikot uutiset ei enää saa osakekursseja laskuun tätä pahemmin, niin se vaikuttaa siltä, että luultavasti ja todennäköisemmin on silloin parempi aika ostaa kuin olla myymässä, kun osakekurssit ei laske näinkään heikkoihin uutisiin. Eli kuten totesit, niin tämä näyttää suhteellisen hyvältä teknisesti tämä kurssigraafi. Ja mä pikkasen siistin näitä omia viivojeni täältä, eli ne on edelleenkin samassa paikassa nämä tärkeimmät viivat, eli 3900 ja 3800 vihreän päällä ennemminkin vaan longitreidejä ja punaisen alapuolella niitä shortitreidejä. Ja tästä voi hyvin nähdä kuvasta, että missä tällä hetkellä ollaan ja ollaan oikeastaan oltu koko tämän lainausmerkeissä kriisin ajan. Eli vaikka ollaan nähty isoja päiväliikkeitä, ollaan nähty isoja swingejä päivän sisällä, ollaan käyty alhaalla, mutta yleensä aina niitä ostajia on löytynyt sieltä. Että SP500, johon kuuluu vielä se pankkisektori sisään, niin kun tämäkin näyttää näin vahvalta, niin tuolta löytyy selkeästi niin kuin vahvuutta tuolta indekseistä. Ja jos katsoo vaikka Nasdaqia, johon se pankkisektori taas ei kuulu sisään, niin tästä näkee, että ollaan melkein siellä vuoden huipuissa takaisin jo. Eli Nasdaqissakin itse asiassa noustiin viime viikolla melkeinpä joka päivä, eli maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai oli iso nousupäivä. Ainoastaan perjantaina oli ihan pientä pullbackia ja saatiin punainen kynttilä, anteeksi. Ja muuten ollaan menty erittäinkin vahvoissa merkeissä, etenkin täällä Nasdaqin puolella, ja kuten viime viikollakin oli jo puhetta, niin ne isot yhtiöt on näyttänyt sitä vahvuutta ja jatko viime viikolla sitä vahvuuden näyttämistä, että jos kurkkaa pikkasen näiden kurssigraafeja, niin moni yhtiö on niin kuin tukevasti noussut tuonne 200 yläpuolelle ja niin kuin selkeästi liikkunut ylöspäin, niin kuin Microsoft viime viikolla teki, huolimatta tuosta eilisestä pienestä pullbackista, mikä ollaan nyt nähty. Mutta nämä on jatkanut ylöspäin menoa lähinnä nämä isoimmat firmat. Täällä on joitain heikkoja, Amazoni taisi olla vähän heikomman näköinen, Google taas samaan tapaan viime viikolla tosi vahvoja päiviä ylöspäin, ja Apple itse asiassa eilen maanantaina nousi vuoden uusiin huippuihin. Eli niin kuin näkyy, niin aika vahvan näköisiä nämä kurssigraafit, ja kuten tuossa alustuksessa toin esiin, niin se, että ollaan nähty jonkunlainen pivotti käytännössä siinä rahapolitiikassa ja niissä odotuksissa siitä rahapolitiikan kiristämisestä, en puhu nimenomaan sen taseen pienentämisen näkökulmasta, ollaan käännytty sitä QT:sta siihen taseen kasvattamiseen ja sen likviditeetin työntämiseen jälleen tuonne järjestelmään, sekä sitten myös korko-odotukset on huomattavasti heittänyt kuperkeikkaa ja kääntynyt enemmänkin sinne alamäkeen. Eli nämä on tekijöitä, jotka yleisesti tukee osakemarkkinakehitystä, etenkin silloin, kun nämä ei pelkästään johdu siitä, että oltaisiin syöksymässä johonkin taantumaan, joka ei ainakaan nyt näytä kovin todennäköiseltä vielä. Toki tietyt tekijät nostaa sen taantumaan riskin todennäköisyyksiä, mutta jos luetaan, että mitä osakemarkkina koittaa meille kertoa, niin ei tämä ainakaan kovin negatiivista viestiä kerro tästä viime viikkojen ajalta, vaikka isoja muutoksia ollaankin nähty tuolla monessa asiassa. Joku pari viikkoa takaperihän me katsottiin myös tätä viikkograafia täällä SP500 ja sitä, että kuinka toi 20 liukuva on tullut tuolta alhaalta ylöspäin ja halkaisemassa 50 liukuvaa ja tulossa siitä läpi. Ja katsottiin myös sitä, että aina kun niin on käynyt menneisyydessä
niin yleensä se on tarkoittanut sitä, että kurssi on jatkanut aika suotuisasti ylöspäin siitäkin eteenpäin. Silloin kun kuvattiin, niin se taisi olla toi ison punaisen kynttilän kohilla, mutta oltiin korkeammalla, niin silloin se oli silloin puhkaisemassa sitä, mutta sitten saatiinkin vahva laskuviikko, jolloin sitten totta kai toi liukuva keskiarvokin kääntyi alaspäin ja ei päästy vielä ihan silloin tuosta 50 liukuvan läpi, mutta nyt jos tämä tämänhetkinen kurssiliike jatkaa ylöspäin tai pysyy edes suurin piirtein nyt tällä tasolla, niin toi 20 liukuvahan rupeaa pikkuhiljaa piirtymään tuosta 50 läpi, joka sitten tarkoittaisi taas sitä, että ollaan viikkotasolla saatu vähän niin kuin uutta nousutrendiä aikaa. Kyllä. Ja tästä oikeastaan viikkograafilta hyvin näkee sen visuaalisesti kanssa, että kuinka tämä markkina on ollut tämmöisessä sivuttaisliikkeessä tässä käytännössä yli puoli vuotta jo. Eli ei olla menty juuri minnekään ja loppupeleissä tämä alkaa niin kuin näyttämään ja tämä alkaa muodostumaan aika hyvännäköiseksi pohjakuvioksi. Eli vaikka tästä ei ole vielä karattu ylöspäin, niin tämä on aika nätin näköinen käytännössä ja tämä symmetria on ihan kivan näköinen tässä kuviossa tällä hetkellä. Ja periaatteessa, jos miettii tätä niin kuin symmetrian kautta, eli täällä on vähän niin kuin tämmöinen, jos head and shoulders kuvioista puhutaan ja käänteisistä semmoisesta, niin täällä on vähän niin kuin tämä toinen hartia, tässä on tämä pää. Ja käytännössä sen markkinasymmetrian puolesta tämän puoleinenkin hartia voisi olla jopa pikkasen syvemmällä täällä ja silti tämä olisi ihan hyvännäköinen tämä kuvio. Mutta toiseksi niin kun enemmänkin härkämäiseltähän tämä näyttää, joka katsoo tätä viikkograafia, että täällä on kuitenkin tämä nouseva 200 liukuva keskiarvo, joka on käytännössä se päätrendi tässä vielä. Ja täältä kun ei nämäkään uutiset tätä saa kovempaa laskemaan tätä hintaa. Ja tämä viikko, jos päätetään tosiaankin näille tasoille, kuten sanoit, niin meidän tapahtuu tuo 20 ja 50 crossi ja samaan aikaan myös hinta päättäisi sitten kaikkien liukuvien keskiarvojen yläpuolelle ja se on se, mikä kertoo siitä, että siinä on vahvuutta teknisesti ja todennäköisempää on silloin se, että hinta jatkaa loppupeleissä ja loppuviimein ylöspäin tästä tämmöisestä sivuttaisliikkeestä, mutta tarkastellaan tätä aina viikko kerrallaan, meiltä tämä näyttää, toiseksi ainakin näyttää erittäin hyvältä, vaikka tuntuu siltä, että talousmedian otsikot on hyvinkin punaisia ja negatiivisia ollut tässä viime aikoina, mutta kurssigraafit ja kurssikehitys ehkä kertoo meille paremmin siitä todellisuudesta, mitä tuolla markkinoilla tapahtuu ja mikä se on se seuraavan kurssiliikkeen todennäköisin suunta. Jenkeissä tuo QT, eli tämä taseen pienentäminenhän pitäisi olla käynnissä tällä hetkellä, mutta niin kuin tuossa jakson alkupuolella mainitsitkin, niin siellä on nyt silti jostain syystä tase kasvanut jonkun verran, niin mikä homma tämä nyt oikein on? Joo, eikä vaan jonkinkaan vertaa, vaan käytännössä tämä viimeisen 9 kuukauden QT, niin puolet siitä, minkä se tase oli pienentynyt, ja se kasvo takaisin 1 viikon aikana. Ja toi luku, mikä me ollaan saatu tuolta keskuspankilta, niin se on periaatteessa keskiviikon taso, eli me ei edes tiedetä, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Luultavasti se tase on jatkanut kasvamistaan huomattavasti senkin jälkeen, ja se voi olla, että tässä parissa viikossa pyyhkästään koko se QT, mitä ehdittiin tasetta pienentämään, niin pois, ja tase on taas siellä niin kuin kaikkien aikojen huipuissa. Ja itse asiassa JP Morgan arvioi, että nämä nyt julkistutut ohjelmat vois kasvattaa Fedin tasetta tuommoinen 20%, eli noin $2 biljoonaa. Eli ne on aika massiivisia lukuja, ja tosiaankin tämmöinen kriisitilanne, kaikki ne keskuspankin lupaukset siitä, että tasetta pienennetään, niin pyyhkäisee aika nopeasti pois, niin kuin nyt ollaan nähty. Ja vaikka tosiaan toi taseen kasvaminen ei suoranaisesti johdu siitä, että Fed olisi alkanut tekemään uudestaan sitä QEtä, tai ainakaan ne mekanismit ei ole täysin samoja, että oltaisiin alettu ostamaan sieltä markkinoilta näitä velkakirjoja. Näihin ei olla nyt tehty, vaan se ennemminkin johtuu siitä, että ollaan annettu pankeille uusia lainoja, joissa sitten on ollut vakuutena kyllä näitä velkakirjoja, mutta niitä velkakirjoja ei ole sieltä niin kuin vapailta markkinoilta lähdetty ostamaan. Eli se mekanismit on erilaisia, mutta monella tapaa vaikutukset saattaa kuitenkin olla hyvinkin pitkälti samanlaisia kuin siinä QE-ohjelmana tunnetussa ohjelmassa, mistä ollaan puhuttu. Ja tämä likviditeetti on tosi tärkeä, kuten ollaan todella paljon historiassa puhuttu siitä. Ja nyt kun se likviditeetti kääntyy toiseen suuntaan, eli jälleen kasvavaan päin, niin sillä voi olla isoja merkityksiä taas tuonne niin kuin osakemarkkinan puolelle. Ja tässäkin nähdään hyvin, jos katsotaan G3, eli kolmen isoimman keskuspankin näitä taseita ja mitä niille on tapahtunut, niin koko viime vuoden ajan ne oikeastaan pieneni.
ja tiedetään, mitä viime vuonna tapahtui tuolla osakemarkkinoilla. Sopivasti tuossa lokakuun pohjalla myös se taseiden pienentyminen pysähtyy, loppuu ja kääntyy itse toiseen suuntaan jo silloin, ja tiedetään, mitä osakemarkkinoilla silloin tapahtui. Eli aika hyvin nämä tuntuu korreloivan nämä liikkeet täällä osakemarkkinoiden kanssa, eli joulukuussa nähtiin tässä vähän tiputusta ennen kuin se nousu alkoi osakemarkkinoilla tammikuussa, sen jälkeen taas toi helmikuun ajan tiputeltiin osakemarkkinoilla samaan aikaan, kun tämä tase menee toiseen suuntaan. Ja nyt nämä on taas käytetty nopeeseen nousuun, eli jos nyt tämä nousu jatkuu, niin voisi odottaa ja kuvitella, että silloin tuonne osakemarkkinoiden puolelle kanssa niin kuin vahvasti positiivisia vaikutuksia. Mulla olisi pari kyssäriä, tai pikemminkin yksi huomio ja sitten yksi kysymys. Eli taas jälleen kerran ollaan sen ääressä, että turha niin kuin rimpuilla keskuspankkeen vastaan. Et niin kuin tästä kuvasta näkee aika hyvin sen, että jos keskuspankkien taseet laskee, osakemarkkinoilla on tapana laskee, jos taas taseet nousee, osakemarkkinoilla on tapana nousta myös, niin nyt kun tämä tase on taas nousussa, niin mieluummin oltaisiin kyydissä. Ja sitten siihen itse kysymykseen, eli siihen, että kuinka kauan tämä taseen nostaminen voi jatkua, jos miettii, että jos tämä pankkikriisi olikin vaan tässä, ja jos ei ole enää tarvetta näille tukitoimille, niin eikö se periaatteessa pitäisi sitten myös olla niin, että sitä kiristystä jatkettaisiin? Joo, tämä on mielenkiintoista nähdä, ja jos me osattaisiin ennustaa täysin likviditeetin muutosta, niin silloin me osattaisiin niin kuin jokseenkin ennustaa myös sitä todennäköisintä osakemarkkinan suuntaan. Ongelma on nimenomaan juuri se, että sitä likviditeetin muutosta on vaikea ennustaa eteenpäin, mitä sille tulee tapahtumaan, mutta jotain tapahtui jo silloin viime syksynä, kun keskuspankit ei enää supistanutkaan niitä taseitaan. Mä oon lukenut jotain analyysejä siitä, että nimenomaan tämä käteistalletusta ja muiden reservien pieneminen johti siihen, että nämä pankit alkoi mennä niin kuin vähän niin kuin heikompaan happeen, jonka niin kuin seurauksena ne keskuspankit olisi hidastanut sitten sitä taseen surkastumista ja sitä likviditeetin vetämistä sieltä järjestelmästä pois. Eli sama juttu, mitä viime viikolla puhuttiin, on just se, että pankeista pikkuhiljaa alkoi virtaamaan niitä talletuksia pois, koska niille oli parempaa korkoa tiedossa muualla. Ja sitten samaan aikaan tämä keskuspankin likviditeetin veto myös niin kun aiheutti sen, että näiden pankkien kokonaislikviditeetti alkoi menemään huonompaan suuntaan. Ja sen takia, että oli niin kuin keskuspankeissa jo nähtävissä, että tätä taseen pienentämistä ei voi tehdä ainakaan näin kovaa tahtia, kun sitä ehkä siinä vaiheessa tehtiin. Ja sitä, niin kuin aikaisemmissa jaksoissa ollaan käsitelty, niin vaikka sitä jatkettiin joissain keskuspankeissa, niin taas jotkut keskuspankit oli taas niin kuin alkanut työntämään likviditeettiä markkinalle, jonka nettovaikutuksesta se taseiden pienentyminen niin kuin keskuspankkeissa kokonaisuutena niin päättyi jo silloin viime syksynä. Eli hyviä niin kuin kysymyksiä, joihin ei ole niin kuin selkeitä vastauksia, mutta ainakin niin kuin tällä hetkellä näyttää siltä, että ne taseet ei ole luultavasti ainakaan niin kuin pienenemässä selvästi tässä niin kuin lähitulevaisuudessa, mikä johtaisi siihen johtopäätökseen, että luultavasti se likviditeetti enemmänkin vyöryy tuonne markkinoille ja siten tukee osakemarkkinoita. Että se on niin kuin se lähtökohtainen oletus ainakin tässä nykytilanteessa. Viime jaksoa kun kuvailtiin, niin ei ihan saatu inflaatiolukuja mukaan, koska se tuli vasta muutama tunti nauhoitusten jälkeen julki. Ja sanoit, että siellä oli jotain mielenkiintoista, mitä olet löytänyt. Joo, tosiaankin. Täällä on yksi tosi tärkeä lause tässä ihan tämän pitkän inflaatioraportin alussa, mutta mun mielestä markkinakommentaattorit, ekonomistit ja kaikki muut, ketkä näitä kommentoi, niin on kiinnittänyt aivan liian vähän huomioon siihen, että miten isot vaikutukset tällä yhden lauseella tässä alussa on. Eli käytännössä toi, mitä tuossa sanotaan, on se, että siitä kuukausitason inflaatiosta, mitä nyt raportoitiin, niin 70% selittyy vaan sillä, että asumiskustannukset nousi. Ja se on se shelter-komponentti, mistä me ollaan aikaisemminkin täällä puhuttu. Ja me ollaan puhuttu siitä, että kuinka se on semmoinen perässä laahaava luku, joka ei kerro välttämättä sitten tämän hetken asumiskustannusten inflaatiosta juuri mitään. Mutta tärkeää huomioida tässä kohtaa, että 70% siitä kuukausitason luvusta selittyy tällä asumiskustannusten nousulla. Ja jos eristetään sieltä inflaatioraportista pelkästään tämän shelter-komponentin osuus, niin se näyttää tämmöiseltä niin kuin melkein pystysuoraan nousevalta viivalta, joka niin kuin selittyy sillä, että ne asumiskustannukset nousi aivan järkyttävän kovaa silloin 2021 loppupuolella ja 2022 alkupuolella.
Eli kuten tästä Wernerin kuvaajasta nähdään, niin käytännössä se huippu siinä nousussa näissä asumiskustannus eri kategorioissa saavutettiin tuossa vuoden 2022 Q1, Q2 vaihteessa. Ja sen jälkeen se vuositason korotus alkoi näissä niin kuin himmenemään. Mutta tosiaankin se shelter-inflaatio on niin pahasti perässä laahaava, että se kuvaa oikeastaan sitä inflaation tasoa 12 kuukautta aikaisemmin. Eli katsotaan pahasti peruutuspeiliin siinä inflaatiossa tämän shelterin osalta, ja sen takia se vääristää aika paljon sitä nyt raportoitua inflaatiota, kun se luku laahaa niin paljon perässä, ja nämä muut komponentit kuitenkin on niin kuin suhteellisen ajantasaisia, vaikka niihinkin voi kommentoida, että ne ei ihan niin kuin täydellisesti mittaa sitä inflaatiota, mutta näillä mennään kuitenkin, mitä nyt on. Ja jos te lähtee purkamaan vielä auki, niin tässä nyt tosiaankin näkyy sen kuukausitason inflaation kontribuutiot eri inflaatiokategorioista. Ja tärkeintä on huomata se, että vaikka sitä inflaatioa on edelleenkin joissain kategorioissa, niin tärkeää on se, että millä painotuksilla näitä eri kategorioita lasketaan siihen todelliseen lukuun, joka raportoidaan. Koska siitä todellisesta luvusta, joka raportoidaan, niin siitä muodostuu sitten se käytännössä vuosi-inflaatio, kun jokainen kuukausi laitetaan peräkkäin siihen, niin näistä raportoidusta luvuista muodostuu se inflaatio. Sen takia on niin kuin tärkeää pelkästään se, että mikä se on se inflaatio, mikä raportoidaan, mutta myös sitten se painoarvo, mikä sillä tietyllä kategorialla on siinä inflaatioraportissa. Eli se, miten tätä graafia luetaan, on se, että tässä näkyy nämä eri kategoriat ja niiden kontribuutio siihen kuukausitason lukuun. Eli niin kuin näkyy, niin täällä on nollan puolella muutama kategoria, jotka käytännössä vähentää sitä inflaatiota, ja sitten täällä plussan puolella olevat kategoriat lisää sitä inflaatiota. Ja näiden erotus on sitten se käytännössä se luku, mikä raportoidaan. Eli vaikka tämä ylinpalkki jatkuu tänne melkein 0,6 asti, niin sen takia, että täällä on näitä miinusmerkkisiä kategorioita, niin se näiden netto on toi 0,45, mikä raportoitiin tuosta viime kuukaudesta. Eli tuolla ylhäällä näkyy nuo kuukausitason luvut, mitä ollaan raportoitu. Ja seuraavaksi kannattaa kiinnittää huomioon tähän vihreäseen palkkiin, eli tämä on se shelteri, eli asumiskustannusinflaatio, ja tässä on toisena boksina kuvattu se, että kuinka iso on se asumiskustannusinflaation kontribuutio siihen kuukausitason lukuun. Ja niin kuin nähdään, niin nämä on massiiviset nämä kontribuutiot siihen kuukausitason lukuun. Eli viime kuussa 0,32% tästä 0,45% selittyi pelkästään tällä asumiskustannusinflaatiolla. Ja edelliskuukausi 0,31 tästä 0,41, ja täältä löytyy tämmöisiä kuukausia, missä toi menee itse asiassa melkein koko se kuukausitason inflaatio shelteriksi, eli tuossa on 0,28% tuossa 0,31 ja 0,30 tuosta 3,3. Eli käytännössä voisi sanoa, että viimeisen 6 kuukauden aikana se shelter-komponentin osuus kokonaisinflaatiosta on ollut siellä 70% tai yli 70% koko tämän 6 kuukautta. Okei, eli sä ilmeisesti yrität vähän niin kuin sanoa sitä, että tämä inflaatio ei tällä hetkellä ole juuri mitään, mutta jos mietitään sitä äskeistä Wernerin slaidia, missä se kasvutahti oli selkeästi hidastunut, mutta ei vielä ole mennyt negatiivisen puolelle, niin sehän ei vielä tarkoita sitä, että se vihreä palkki sitten taas tässä slaidissa olisi vielä poistunut kokonaan. Joo, se ei suoraan tarkoita sitä, koska tässä on aina hyvä huomioida aina, että mitä me katsotaan. Eli Wernerin slaidi, kun katsotaan tätä vuosimuutosta, niin se, että vuosimuutos kääntyy laskuun, tarkoittaa sitä, että vuosimuutosta edelleenkin on. Eli meidän täytyy katsoa myös sitä, että mikä se on se absoluuttinen hintataso, missä mennään, ja silloin me vasta nähdään se, että missä se absoluuttinen piikki on, vaikka se kasvutahti olisikin jo hidastunut ennen sitä piikkiä. Ja jos katsotaan vaikka Case-Shillerin asuntohintaindeksi, josta voidaan vähän niin kuin estimoida sitä, että milloin se huippu tapahtuu, niin tuolla asuntojen hinnoissa vuokrissa on aika samassa kohtaa se absoluuttinen huippu. Eli se on tapahtunut kesällä 2022. Ja tässä se on itse asiassa kesäkuussa nimenomaan toi hintapiikki, ja sen jälkeen absoluuttiset hinnat kääntyy laskuun. Eli kun me katsotaan näitä kuukausitason hintoja, niin me halutaan nimenomaan seurata sitä, että milloin ne absoluuttiset hinnat on kääntynyt laskuun. Ja niin kuin tämän seurauksena me nyt suurin piirtein tiedetään, että jos ne asuntojen hinnat tässä shelter-komponentissa laahaa sen noin 12 kuukautta perässä,
niin ne jatkaa kasvuaan vielä suurin piirtein sinne kesäkuuhun asti, mutta se kasvutahti alkaa hidastumaan, tai se raportoitu inflaatiotahti alkaa hidastumaan tuossa suurin piirtein maaliskuun kohdalla näissä shelter-luvuissa, ja sen jälkeen se kääntyy negatiiviseksi. Mutta nyt jos me haluttaisiin tietää se todellinen inflaatio tässä vaiheessa, missä me nyt eletään, niin me jo datasta tiedetään faktana se, että se shelter-komponentti, kun se raportoidaan 12 kuukauden päästä, niin viimeiset 6 kuukautta siitä, eli sieltä syksystä lähtien, se on ollut laskussa. Eli asumiskustannusinflaatiota viimeisen 6 kuukauden ajalta ei ole. Eli käytännössä nämä 6 palkkia, mitä tässä nyt on, nämä vihreät palkit, niin näitä ei pitäisi olla tuossa ollenkaan, ja itse asiassa osan pitäisi olla pikkasen negatiivisen puolella. Mikä tarkoittaa sitä, että tämä inflaatioluku, mitä nyt ollaan raportoitu viimeiset 6 kuukautta, antaa täysin epärealistisen kuvan siitä, että mikä se on se reaaliaikainen inflaatio. Eli vaikka sitä inflaatiota löytyy edelleenkin etenkin tietyistä kategorioista, ja se saattaa olla ihan korkeatakin se inflaatio, niin tässä on tärkeää just se, että mitkä ne on ne painotukset tuossa inflaation laskennassa. Ja vielä kun tässä korostuu se, että kun se on superlaahaava toi shelteri, ja sen painoarvo on kaikista suurin. Eli se on tuolla pohjainflaation kohdalla yli 40% siitä inflaatioluvusta on pelkkää sitä shelter-komponenttia, ja siellä se headline-inflaation kohdalla se on 35% sitä koko inflaatioluvusta on sitä shelteriä. Niin tämä vääristää niin kuin huomattavasti sitä inflaatiolukua tällä hetkellä. Tässä on niin kuin hyvä kysymys tietysti se, että no, jos tämä nyt lasketaan tämmöisellä niin kuin jälkijättöisellä luvulla, niin mitä järkeä tässä on niin kuin sanoa, että tämä niin kuin ei ole realistinen. Mutta se pointti onkin siinä, että koska se kyllä tulee, se hintojen lasku, mutta se tulee sitten niin kuin pitkällä viiveellä, eli 6 kuukauden päästä me raportoidaan varmasti niitä negatiivisia shelter-lukuja, ja se on se isoin komponentti edelleenkin siellä painoarvoltaan siellä inflaatioluvuissa, jolloin oikeastaan niin kuin, mitä silloin tapahtuukaan inflaatiossa noin niin kuin muuten, niin me saadaan siitä isommasta komponentista iso niin kuin, vetoapu alaspäin siellä inflaatioluvuissa. Kävi miten kävi, koska nyt me tiedetään jo, mitä tulee tapahtumaan seuraavan 6 ja 12 kuukauden aikana siinä luvussa, kun meillä on jokaisen kuukauden data, mutta kun täällä on perässä, niin me saadaan tämmöinen jälkijättöinen luku, mitä tällä hetkellä raportoidaan. Jos vielä vikana katsotaan sitten semmoisia lukuja, mitkä mä laskin poistamalla kokonaan sen shelterin kuukausitason kontribuution, niin ne näyttäisi täältä. Eli tuossa oikealla puolella näkyy nuo raportoidut luvut, missä shelter on mukana. Vasemmalla puolella ne luvut, mistä se shelter on kokonaan poistettu. Eli nyt mä laskin sen käytännössä nollana, että se hintaindeksi olisi piirtänyt tasaista viivaa tuon viimeiset 6 kuukautta, ja todellisuudessaan se meni oikeasti alaspäin. Eli nämä luvut edelleenkin hieman yliarvioi sen todellisen inflaation kuukausitasolla, koska niin kuin nähtiin, niin todellisuudessa ne asumiskustannushinnat on laskenut viimeiset 6 kuukautta. Jotta tämä nyt ei mene pelkästään ihan mun omiksi höpinöiksi, niin otetaan jotain luotettavuutta jostain muustakin Suomessa pankissa töissä olevasta henkilöstä, joka näitä asioita kommentoi, eli seniorimarkkinaekonomistilta Jari Hännikäiseltä OP:sta, niin hänenkin datataulusta löytyy käytännössä tämmöinen rivi, missä otetaan pois se perässä lahava shelter-komponentti ja korvataan se tuolla markkinahintaisella komponentilla. Eli tässä katsotaan just Chillow-vuokrahintaindeksiä, mitä Wernerikin käytti siinä omalla kuvaajallaan. Eli toi vihreänä merkattu kohta tuolta, niin näkyy, että mikä se on se annualisoitu inflaatio näinä markkinaehtoisina asumiskustannuksina. Ja tärkeintä nimenomaan oikeastaan tämä viimeinen 6 kuukautta, kun me halutaan katsoa sitä nykyistä inflaatiokehitystä, ei sitä 12 kuukauden inflaatiokehitystä, mikä se on ollut pidemmässä juoksussa, vaan miten se on niin kuin muuttunut ja mikä se on se todellinen reaaliaikaisempi inflaatiokehitys. Eli kuten tässä nähdään, niin viimeisen 6 kuukauden inflaatio on ollut annualisoituna, eli vuositason inflaatioksi muutettuna, vaan 1,3% silloin, kun käytetään näitä markkinaehtoisia eli reaaliaikaisia asumiskustannuksia laskemaan sitä inflaatiota. Eli toisin sanottuna meillä ei ole juurikaan inflaatiota viimeisen 6 kuukauden aikana Jenkeissä, kun käytetään tämmöistä niin kuin reaaliaikaisempaa laskutapaa ja näitä painoarvoja, mitä siinä inflaation laskemisessa todellisuudessa käytetään. Eli mun mielestä se, mitä mä oon itse niin kuin seurannut markkinakeskustelua ja niin kuin kommentaattoreita, niin painotetaan edelleenkin tosi vahvasti tätä inflaatiota
inflaatio-ongelmaa, mikä markkinoilla on, ja niin kuin vaaditaan sen takia keskuspankilta koronnostojen jatkamista ja pelätään, että korot nousee paljon korkeammalle. Mutta jos niin kuin avaa nämä luvut ja katsoo, mitä siellä niin kuin alla tapahtuu, niin mitään inflaatio-ongelmaa ei ole ollut enää niin kuin pidempään aikaan. Ja nyt tiedetään jo, mitä se Shelterin inflaatiokomponentti tulee tekemään seuraavan 12 kuukauden aikana oikeastaan. Se tulee entisestään vetämään sitä inflaatiolukuja, mitä raportoidaan, niin alaspäin oikeastaan niin kuin tästä eteenpäin. Ehkä vielä niin kuin seuraavat pari kuukautta nähdään, että se Shelter-komponentti nousee, niin kuin äsken puhuttiin, mutta silloin kun raportoidaan niitä toisen vuosipuoliskon lukuja tänä vuonna, niin se alkaa olemaan niin kuin varmuudella negatiivisen puolella, joka niin kuin helpottaa sitä inflaatiota ongelmaa vielä entisestään. Sen lisäksi, että meillä on muitakin tekijöitä, jotka tulee helpottamaan ja niin kuin aiheuttamaan tuo disinflaatio nyt. Eli oliko tämä vähän niin kuin vastaus pidemmän kaavan mukaan siihen, kun mä kysyin, että alkaako keskuspankit taas kiristää jossain vaiheessa, että kuinka kauan me voidaan oikeastaan odottaa enää taseiden niin kuin jatkavan nousua. Jos meillä ei kerran enää ole inflaatiota, niin eihän me tarvita enää sitä kuuteetakaan. No, tämä on niin kuin hyvä pointti ja niin kuin tärkeä huomata, ja nimenomaan jos tässä vaiheessa vetää tuommoisen johtopäätöksen, niin voi saavuttaa jonkunlaista etua tuolla markkinoilla omaavalla jonkun muun näkemyksen kuin mikä se markkinakonsensus on. Ja se markkinakonsensus on selkeästi se, että se inflaatio on ongelma ja Fedin pitää kiristää ja näin edespäin. Mutta nyt jos me tutkimalla dataa syvällisemmin ja saadaan joku muu oivallus siitä, niin meillä on mahdollisuus saavuttaa kilpailuetua markkinalla omaamalla semmoinen näkemys, joka todennäköisesti jopa toteutuu ja muut markkinatoimijat ymmärtää ja hokaa sen vasta vähän niin kuin myöhemmin. Eli jos mä nyt ynnäilen päässäni kaikkea tätä, mitä mä oon nyt tässä jaksossa kuullut, niin onko markkina saavuttanut vihdoin semmoisen tason, että meillä ei ole enää inflaatiota juurikaan, tai se on vähintäänkin siinä niin kuin tavoitetasolla suurin piirtein, ja samaan aikaan se tarkoittaa sitä, että keskuspankin ei oikeastaan tarvitse enää kiristää, koska ollaan jo tavoitetasolla, mutta myöskään, jos ei nyt ota huomioon näitä äskeisiä pankkiposahduksia, ja jos mitään muuta ei enää räjähdä käsiin, niin keskuspankkien ei myöskään tarvitse enää elvyttää, jolloin me oltaisiin semmoisessa niin kuin tasapainotilassa. No joo, tässä on paljon muuttuvia tekijöitä ja toi pankkitilanne saattaa muovata suuntaan tai toiseen hyvinkin nopeasti, mutta käytännössä joo, niin kuin seuraten tai niin kuin pohjautuen tähän inflaatiokehitykseenkin, niin itse mä en ainakaan näe minkäännäköistä tarvetta käytännössä siihen kiristykseen, mutta keskuspankit on ollut niin takertuneita siihen taaksepäin katsovaan vuositason inflaatiokehitykseen, jonka perusteella ne ei ensin alkanut myöskään niin kuin nostamaan korkoja, ja se aloitettiin aivan liian myöhään, jolloin se inflaatio-ongelma posahti naamalle, ja nyt uskottavuuden pelastamiseksi ikään kuin joudutaan ehkä jatkamaan niitä koronnostoja vähän pidemmälle kuin oikeasti tarvitseiskaan, koska mä ainakin uskon ja toivon, että Fedi myös omissa luvuissaan ja raporteissaan, mitä tutkii, niin osaa laskea sen shelter-komponentin, jonka ne on sanonut itsekin olevan täysin perässä laahava indikaattorin pois ja näiden reaaliaikaisin markkinaehtoisin asumiskustannuksiin, jolloin ne näkee, että sitä inflaatiota ei ole enää ollut viimeisen 6 kuukauden aikana. Mutta koska se raportoitu vuositason inflaatio edelleenkin niin korkeata, niin ne joutuu pikkasen leikkimään, että ne niin kuin yrittää taklata sitä ja seuraavien kuukausien aikana se kyllä nopeastikin tässä laskee, koska ne kovat vertailukaudet on siellä alkuvuodessa 2022 ja nyt kun saadaan näitä parempia lukuja, matalampia lukuja, niin se aika nopeasti tulee laskemaan. Mut nyt oikeastaan tämä niin kuin pankkikriisinkin seurauksena on ne korko-odotukset muuttunut tosi rajusti, eli enää käytännössä odotetaan sekä Jenkeissä että Euroopassa yhtä koronnostoa. Eli Jenkeissä, kun tuo korkotaso on nyt 4,5%, niin keskiviikkona varmaankin nostetaan se 0,25% vielä, kun se on ikään kuin luvattu, että sitä tullaan nostamaan vielä ja inflaatio ei ole vieläkään siellä tavoitetasossa ja näin edespäin, jolloin sitä tullaan nostamaan vielä ainakin kerran. Sillä oikeastaan niin kuin loppupeleissä markkinan kannalta ja talouden kannalta on hirveästi merkitystä, että onko 4,5 vai 4,75 nyt tässä seuraavan parin kuukauden ajan. Ja Euroopassa nostettiin viime viikolla vielä 50 korkopistettä, ja siellä odotuksena näissä 0,25% nosto tuosta 2,75 tuonne 3, eli käytännössä
molemmissa keskuspankeissa enää se viimeinen koronnosto näiden nykyisten odotuksien perusteella. Ja sen jälkeen aletaan ennemminkin sitten taas niin kuin laskemaan korkotasoa, joka loppupeleissä osuu aika hyvin ehkä niin kuin tuon inflaatiokehityksen kanssa yhteen, että kun se ei tule enää olemaan samanlainen ongelma sen jälkeen, kun noita lukuja tullaan raportoimaan tässä kuukausi kerralla eteenpäin, niin kesällä luvut tulee näyttämään jo oikein hyvältä kesäkuun raportin jälkeen, mutta syksyllä ne on vielä paremman näköisiä käytännössä, kun meillä on se shelter-komponentti, joka laskee sitä kuukausitason lukua selkeästi huolimatta siitä, että mikä se inflaatiokehitys niissä muissa kategorioissa silloin on. Ja monen takia se on huomattavasti heikompi, jolloin niitä korkoja ei ainakaan tarvitse enää käytännössä nostaa, ja ne enemmänkin lähtee laskuuralle uudestaan, joka tukee sitten tietenkin osakkeita, koska ne matalammat korot on niille huomattavasti parempi asia. Ja myös se niin kuin pidemmän aikavälin korko-odotus on muokkautunut tosi rajusti tässä viimeisen parin viikon aikanakin, ja se käytännössä näyttää tältä, kun katsotaan tuonne vuoden 2024 loppuun asti, että mitä markkina tällä hetkellä hinnoittelee korkokehityksen puolella. Eli nyt ollaan tosiaankin siellä korkohuipulla käytännössä tällä hetkellä, ja täältä on suunta vaan sitten alaspäin. Mä vähän aistin, että sulla on taas aika härkäinen näkemys markkinasuhteen tällä hetkellä, mutta näetkö sä mitään negatiivista, mikä voisi vaikuttaa osakemarkkinoihin negatiivisesti? Joo, jotta ei jäädä pelkästään sinne posin puolella, niin otetaan yksi negatiivinen tekijä. Tämä on oikeastaan suhteellisen isokin negatiivinen tekijä, mutta mikä se on sitten se nettovaikutus näiden kaikkien positiivisten tekijöiden kanssa, niin se on kysymys, mihin ei ole kellään vastausta. Mutta se, mikä tässä niin kuin tämän pankkikriisin lopputulema ja seuraus on käytännössä, on se, että rahoitusolosuhteet kiristyy ja pankit ei pysty tai uskalla enää samalla tavalla antaa luottoa. Ja se pankkien luotonanto on ehkä niin kuin sen talouden semmoinen niin kuin verisuonet ja se, mikä pitää sitä taloutta liikenteessä ja etenkin niin kuin kasvusuuntaan sitä tarvitaan, että pankit on hyvässä hapessa ja uskaltaa antaa luottoa, niin tässä selkeästi on ollut niin kuin jo kiristymistä huomattavissa ennen tätä, ja tämä entisestään kiristää sitä luotonantoa tuolla pankkien puolella, kun on ollut jonkinlaista tai joissain pankeissa, pienemmissä pankeissa vähän isompaankin tämmöistä talletuspakoa, niin silloin ei niin kuin ole resursseja eikä halua antaa lainaa, jolloin silloin kun sitä luotonantoa supistetaan, niin silloin on selkeitä vaikutuksia talouteen. Tämä on niin kuin se iso ja selkein negatiivinen tekijä, mikä tästä voidaan vetää, ja sen vaikutukset jää sitten nähtäväksi, että mitä tapahtuu, kun tämä luotonantoa tällä tavalla vähennetään. Sillä se on varmasti niin kuin negatiivinen se vaikutus, mutta kuinka negatiivinen se jää nähtäväksi. Ja ehkä vielä toinen asia tähän lisäksi, joka liippaa tätä aika pitkälti tätä luotonantoa, on se, että etenkin tuolla pienissä ja keskisuurissa pankeissa on aika paljonkin annettu lainoja näihin liiketiloihin, eli se commercial real estate osuus niiden luotoista ja lainoista on semmoinen yksi uusi iso riskitekijä tuolla pankkijärjestelmästä, jos saattaa tulla tappioita, jos näiden liiketilojen hinnat lähtee nyt selkeäseen laskuun. Eli ongelmana on ollut just se, että kun liiketiloja on ollut paljon, niitä on rakennettu koko ajan lisää, niin tämä koronavaikutus, mitä tapahtui ja mitä se on tehnyt etätöille ja kaikille muulle, niin niitä on seisonut pidemmän aikaa osittain tyhjänä, niitä liiketiloja, ja jossain vaiheessa, etenkin silloin kun korkotaso nousee, niin niiden hinnat lähtee laskuun, ja sitten jos niistä tulee niitä luottotappioita, niin se on se yksi riski, joka saattaa sitten vielä olla tuolla kulman takana, etenkin jos se yhdistää tähän niin kuin pankkikriisiin vielä, niin niillä pankeilla, joilla on paljon näitä liiketila- tai liikelainoja, niin saattaa tulla ongelmia, että tässä on niin kuin riskejä kyllä, mutta niitä riskejä on aina, kun ollaan osakemarkkinoilla taloudessa. Kysymys on vaan, että kuinka ne sitten manifestoituu ja kuinka suureksi ongelmaksi ne saattaa lumipallon lailla muodostua, mutta hyvä tuoda molempia puolia esiin, mutta niin kuin tällä hetkellä näyttää mun mielestä siltä, että kannattaa ennemminkin suhtautua osakemarkkinan kehitykseen niin kuin tällä datalla, mitä tässäkin jaksossa ollaan käyty läpi, niin ennemminkin hyvinkin enemmän härkäisesti kuin karusesti. Ja aivan normaalisti taas salkkukatsaus. Ja sulla on, Jukka, ilmeisesti uusi rivi tullut kanssa sinne. Kuten olen puhunut, niin kannattaa niin suhteellisesti vahvempiin yhtiöihin sijoittaa. Eli uusi semmoinen rivi tuonne salkkuun. Siellä on Booking,
.com käytännössä, niin lisätty salkkuun ja se kurssigraafi näyttää oikein hyvältä vahvalta, suhteellisesti vahvempi kuin markkina, ja jos markkina jatkaa ylöspäin, niin luultavasti toikin osake jatkaa ylöspäin jopa ehkä vahvemmin sitten. Eli salkun sijoitusaste nyt semmoinen 70%, se on mulle epätavallisen korkea, koska suurimman osan ajasta mun salkussa on 1-2 riviä tai se on jopa kokonaan tyhjä, eli niin kuin kuvaa sitä, että uskomus siihen, että markkina jatkaa nousua, niin on aika vahva. Mutta sun salkku sitten, sä oot löytänyt tuommoisen tavan sijoittaa, joka ei korreloi ton indeksin kanssa ollenkaan, vaan menee toiseen suuntaan. Joo, mä oon ottanut kaulaa nyt taas vähän enemmän tuohon indeksiin, mutta väärää suuntaan. Eli oma salkku menee alaspäin, indeksi rallattelee ylöspäin. Et nyt ehkä kannattaisi munkin ruveta sitten jotain semmoisia lappuja tuonne salkkuun löytämään, mitkä nousis. Et mullahan tosiaan on suuri osa painosta tuolla Uraanissa ja sitten mulla on Nordnettia, joka sitten tämän pankkihässäkän takia on kanssa laskenut. Et nämä on nyt niin kuin ollut todella kehnoja poimintoja kyllä tälle vuodelle, mutta tässä on onneksi vuotta vielä jäljellä. Mä en vielä heitä pyyhettä kehään. Et kyllä mä uskon, että tästä vielä onneksi kääntyy, kun loppuvuotta kohti mennään. Loistavaa. Tästä tullaan aika informaation täyteinen jakso, joten lopetellaan tällä viikolla tähän ja ihmetellään sitten ensi viikolla taas sitä, että mitä keskuspankki Fedi sanoi tänä keskiviikkona ja mitä se vaikutti markkinoihin. Tehdään näin. Samat vanhat tutut jutut taas, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, muista kommentoida ja me nähdään normaalisti ensi viikolla. Hyviä treidejä. Morjens!